Nyt on lähtee, saat juontaa, miten... Tervetuloa Aritaimin keittiöön. Tänään me tehdään tämmönen kutsutaan sydämen pysäyttäjä 9000 ja meillähän tässä kasterleike, johon me kääritään pekonia. Näettekö? Tää ei oo marinaadi, tää on verta. Eikä oo kana omaa. Me löydettiin tosta yksi purku, pistettiin lihaksi. Resepti on hyvin helppo. Kääri, kaster, kaksin kerroin. Ja sen jälkeen kääritään pekonin ympäri. Jonka vuoksi hän päätyi keittiömestariksi. Ensimmäisenä kun se 99-vuotiaana Ranskassa niin se vanhemmat tikkuille katto vierestä. Hammastikkuja. Pekonista kastelista lävi, niin hyvä tulee. Toinen. Kyllä kaunista kattoo. On siis, voi sanoa, että viisari värähtää. Kyllä mä näen sun tulevaisuudessa Ari Michelin tähden tai ehkä jopa 5. Ensimmäinen kokki, joka tulee saamaan 4 Michelin tähteä, niin voitte sanoa, että tunsitte kyllä nuorempana. Ja sitten sä todistaa, miten keittiömestarinsa vietteli. Siellä on XXL-pihvit. Joo. Hääseuroja. Teksasilaisia. Teksasilaiset pihvit. Aterian aikana. Vähän tulee ihan näppärästi sieltä. Hyvässä vauhdissa jo. Joo. Kyllä tästä vielä ateriaa saadaan. Ja huomaatte varmaan, että vihanneksia meillä ei ole pöydässä. Tarkoitus oli ostaa, mutta ei ostettu. Sitten tultiin järkiimme. Justi oli koskemassa parsakaaliin. Sisällä joku. Kiitos melkein tyttöystävälle. Mä kuulin, että kaiket tämmöiset parsat sun muut heinät, ne sopis hyvin tämmöisen niinku pihvin päälle silleen koristeeksi. Mut sit mä kuulin, että niille ei oo kavioita. Niin. Mä haluaisin kiinnittää katseen huomioon tähän ainoaseen kukkaan, mikä on pöydässä. Sekin on vittu muovia. Niin on. Ja parasta siinä on se, että se muovi, missä toi kukka on rakennettu, niin se valmistettiin pekonista. Muovia. Ja siitä muovistakin on lähtenyt vittu lehti irti. Jos on muovia, niin miksi tikkuu tuonne